Hei, tällä videolla näytän, miten saat rakennettua e-tekstiilitarvikkeista ja mikrobitistä valoa tuottavia virtapiirejä. Yksinkertaisin ratkaisu on paristokotelon ja ledin muodostama virtapiiri. Mikrobitillä ohjattava yksi LED on helpointa toteuttaa näin. LED saadaan syttymään syöttämällä virtaa mikrobitin pinneistä, analoginen kirjoittaminen tai digitaalinen kirjoittaminen komentojen avulla. Mikrobitin valosensorin avulla voit tehdä LEDin, joka syttyy pimeässä ja sammuu valoisessa. Voit toki hyödyntää myös muita mikrobitin sensoreita. Jos haluat ohjata useita ledejä yhtä aikaa mikrobitillä, ledit pitää kytkeä rinnan kytkentään. Jos haluat ohjata jokaista lediä erikseen, ledin plus-napa pitää kytkeä yhteen mikrobitin pinneistä. Syöttämällä virtaa ledille pinnin kautta voit saada sen syttymään tai säädellä sen kirkkautta. Tässä esimerkissä jokainen LED on ohjelmoitu syttymään ja sammumaan vuorotellen digitaalinen kirjoittaminen komentojen avulla. Tässä esimerkissä jokaisen LEDin kirkkautta säädellään erikseen. Jokaiselle LEDille on oma muuttuja, joka säätää pinneistä LEDille syötettyä virtaa jatkuvasti. RBG tai RGB-ledin voi ohjelmoida palaamaan millä tahansa värillä. RBG-ledissä on kolme erillistä porttia, jotka jokainen ohjaavat tiettyä väriä. Ledin antaman värin sävy riippuu siitä, kuinka paljon virtaa mihinkin porttiin syötetään. Tämä esimerkki-led on ohjelmoitu vaihtamaan väriä sekunnin välein, eli mikrobit on ohjelmoitu vaihtamaan sekunnin välein, mistä pinnistä virtaa syötetään ledin portteihin. Kannattaa aloittaa helposta ja siirtyä haastavampaan ja kokeilla ja tuunata ja muokata ja fiksata kaikkia näitä esimerkkejä.